Fala galera do YouTube, aqui quem traz mais um vídeo sou o Joe, galera. E bom, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo Minecraft Skywars novamente, porque eu vi que vocês gostaram demais, deram muito like aí, muita visualização. Isso aí, muita visualização aí. E eu gostei demais aí, de tudo que vocês fizeram aí. Então por causa disso aí, eu vou estar trazendo mais uma vez. Eu acho que é o terceiro, o segundo, não sei. Mas eu tô lembrando aqui que vai ter, não tem aquele super vídeo que eu tinha falado pra vocês, galera? Então vai ter esse super vídeo no dia 19. Eu acho que eu vou chamar meus amigos pra participar. Não sei o que a gente vai fazer. Então os amigos meus de Macaé aí vão vir aí pra gravar junto comigo. Mas eu não sei se tá tudo certo. Tá quase certo. Tá quase tudo pronto. Então, sem enrolação, vai ser a mesma método de antes. Vou colocar essa música. Por que essa música? Porque é uma música que eu gosto demais. Então, vamos aí. Eu vou ficar mudo aí na hora que eu entrar. Só entrar aqui, entrar direto no Skywars aí pra gente ver, entrar aqui. Não vou falar nada, a cada final de rodada eu vou estar trazendo o que... Deixa eu parar o som. O que eu achei da rodada. Então é isso aí, deixa um like aí se gostar do vídeo. Muito obrigado por tudo, valeu! Ankkuri lähetään vesille, ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin, musta lippu salkoo tuulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kauhu, tää biisi on mun merirosvo laulumat ruusit jahtamassa saalista. Mä oon kapteeni tässä paatissa, satamasta vesiin nappaama naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni, tänään on vesillä kokemusta parta. Huomenna on tuska, henki ja darra, koti tuntematon taseella takoti. Sataman joudutaan me vedamaan, nyt on aika löysätä sun solmi. Me kadotaan Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee, huuda hiihoi, hiihoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiihoi, hiihoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Koska on lomalla all the time. Vedetään rommilla kolia tahdilla kovalla, totta kai, ja vaihdetaan me vapaalle. Kunnes pakko säätää massia, mikä valuta, ei käytä kompassia. Ei huolta kun seilataan, samat piirret puhki me veisataan. Galera, eu morri muito rápido aí que o cara me pegou de surpresa e eu tava sem minha espada aí. Então vamos pra segunda rodada, eu vou dar um spawn aí. Vamos pra segunda rodada aí. Esse foi, não deu nem por que falar aí. Deu nem o que falar que eu tava com picareta, o cara ainda quase morreu. Mas vamos. Vamos, segue o baile. Päivästä toiseen jäätävä helle ja siksi me suunnataan avomerelle. Kohti sun satamaas käännämä laiva. Kote yli laidavat heittä sun paida. Pääkallon lippu me kohostetaan teidän morsia me tulla rosvaamaan. Kapteeni käskee, huuda hiihoi, hiihoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiihoi, hiihoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Kapteeni käskee, huuda hiihoi, hiihoi, riisu paita pois. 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 Musta lippu nousta voi. Merirosvo laulu soi. Musta lippu nousta
lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin, musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kau, tää biisi on mun merirosvo laulumat ruusit jahtamas saalista. Mä oon kapteeni tässä plaatissa, saattamast vesiin nappaamaan naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesil kuten musta parta, huomenna on tuska, henki ja darra. Kohti tuntematon taseella takoti, sataman joudutaan me vedamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi oo, me kadotaan Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Koska olomalla all the time. Vedetään rommilla kollia tahdilla kovalla totta kai. Ja vaihdetaan me vapaalle, kunnes pakko säätää massiin. Mikä valuta ei käytä kompassia. Ei nuotta kun seillä taas, samat piirret puhki me veisataan. Täällä on päivästä toiseen jäätävä helle ja siksi me suunnataan avomerelle. Kohti sun satamaas käännämä laiva, kote yli laidava heittä sun paida. Pääkallon lippu me kohostetaan teidän morsia metrulla rosvaamaan. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Musta lippu nousta voi. Merirosvo laulu soi. Musta lippu nousta voi. Kapteeni käskee. Kapteeni käskee. Huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Kapteeni käskee. Huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Musta lippu nousta voi. Merirosvo laulu soi. Musta lippu nousta voi. Kapteeni käskee. Galera, morremos aí, mas levei um aí. Então vamos para a última rodada aí. Vamos começar de novo no momento certinho que a música acabou. Eu morri. Vamos agora então. No final do vídeo eu volto. Irrota ankkuri, lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin, musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kau, tää biisi on mun merirosvo laulumat ruusit jahtamas saalista. Mä oon kapteeni tässä plaatissa, saattamast vesiin nappaamaan naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesil kuten musta parta, huomenna on tuska, henki ja darra. Kohti tuntematon taseella takoti, sataman joudutaan me vedamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi oo, me kadotaan Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Koska olomalla all the time. Vedetään rommilla kollia tahdilla kovalla totta kai. Ja vaihdetaan me vapaalle, kunnes pakko säätää massiin. Mikä valuta ei käytä kompassia.
rosvaamaan. Kapteeni käskee, huuda hiihoi, hiihoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiihoi, hiihoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Musta lippu nousta voi. Merirosvolaulu soi. Musta lippu nousta. Então, galera, esse foi o vídeo aí. Morri, eu pensei que o cara tava morto, que tava comemorando e desceu aí na água aí e conseguiu me matar de surpresa. Então esse foi o vídeo, espero que vocês gostem. Deixa aquele like aí que ajuda bastante. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. Valeu!